Tiikerit kävi voittamassa eilen Saimaa Vollein Varkaudessa, mutta kotiottelut jatkuvat jo keskiviikkona, kun Pielaveden Sambo tulee vastaan. Eli keskiviikkona on tiukka ottelu tulossa, jos miettii näitä kohtaamisia, mitä on ollut. Edellinen oli joulukuussa ja silloin oli kyllä varmasti viihdyttävä ja hyvä tasoinen ottelu tuolla Pielavedellä. Siis Tiikerit, joka on toisella sijalla tällä hetkellä, ja Sampo, joka on viidentenä, kohtaavat jo viidennen kerran tälle kaudelle. Joten kyllä me Sampo tiedetään. Tämä on pregame. Täällä on libero Lauri Kerminen. Tervetuloa. Kiitos. Ja valmentaja kiitos. Tommi Tiilikainen. Kiitos, kiitos. Tommi, aloitetaan susta perinteiseen malliin. Tulitte eilen tai varmaan tämän päivän puolella kotia tuolta Varkaudesta 5 erää. Kerropa vähän siitä ottelusta, kun emme olleet paikalla. Joo, puoleen aikaan tultiin takaisin Kokkolaan ja pari erää pelattiin oikein pirteästi syötettiin hyvin ja tehtiin vähän syöttövirheitä kyllä alussakin jo, mutta syöttö puri vähän paremmin kuin sitten loppupeliä kohti ja Saimaa vähän käänsä syöttö vastaattopeli niiden eduksi. Meillä oli vähän ongelmia saada hyvän vastaanoton jälkeen palloa alas, kun siellä oli varsinkin libero Hyvärinen oli kovassa vireessä puolustuspuolella. Ja vaikka ei tehty virheitä, niin ei saatu palloa kuolemaan. Ja Saimaa taisteli puolusti hienosti. Ja sai vähän pitkitettyä ottelua. Loppujen lopuksi saatiin sitten hoidettua homma kotiin. Onko se tyytyväinen siihen joukkueen pelaamiseen noin muuten? Ainakin tosi vähän virheitä hyökkäyspäässä taisi tulla. No ei se ollut semmoista peliä, mitä me pystytään esittämään, että meillä puuttuu monta osa-aluetta siinä. Siinä kyllä mentiin aika yksinkertaisella kaavalla, mutta tärkeintä oli se, että me oltiin viidennessä erässä aika pahassa ahdingossa vielä, mutta siitä saatiin homma haltuun sitten, että se oli. Siitä jäi positiivinen kuva, mutta edelleen pitää olla parempia syöttämään ja parempia vastaanottamaan ja parempia hyökkäämään. 9. voitto putkeen. Se varmaan ainakin kertoo siitä, että aikataulussa ollaan kevättä kohti. Kai se varmaan jotain kertoo. Nyt ainakin. Vaikka pitkän kaavan kautta mennäänkin, niin hoidetaan ne pelit kotiin. Ja sanotaanko, että tässä on sellainen hyvin aikaa kuitenkin vielä mitä 4 viikkoa runkosarjaa jäljellä, että saadaan vielä kaikki miehet terveeksi. Sitten ollaan valmiita isoihin koitoksiin. Toi männäviikko, niin se oli vähän rauhallisempi teidän osalta. Miten tuo treeniviikko taas pitkästä aikaa maistui ja saitteko tehtyä asioita, mitä halusitte? Niin, treeniviikko oli pitkästä aikaa ja olisi varmaan intoa ollut reenata. Ainakin itsellä olisi ollut intoa reenata vaikka kuinka paljon, mutta siinä tulee vaan se vastaan, että ollaan pelattu hirveästi ja sitten piti vähän hölläilläkin siinä ja pitää vähän tunnustella, että ei mene kellään yli tässä vaiheessa nyt ja muutamia loukkaantumisia on tullutkin ja niitä pitää kuitenkin vähän pohtia, että mistä ne johtuu ja pystytäänkö me niitä ennaltaehkäisemään sitten jo aikaisemmin, ettei niitä tule jatkossa, aika tarkasti saadaan ja tästä jatkaa nyt, niin varsinkin siihen harjoittelun osalta, että kuinka paljon ja millä intensiteetillä. No siinä pitää varmasti olla varovainen tässä vaiheessa. No, keskiviikon vastustaja Sampo, todellakin nähty Kokkolassa jo moneen kertaan ja olette käynyt vieraissa pelaamassa 5. kohtaaminen. Aika nousujohteinen ollut tämä Sampon alkuvuosi. En tiedä, mitä tarkoitat sanalla nousujohtajille, nyt tuossa en ole seurannut niiden taivalta niin tarkasti. Sen verran tiedän vaan, että me ollaan tosiaan 4 kertaa kohdattu ja läpikotaisin varmasti tunnetaan kyllä toisemme. Että siinä oli muutama viikko, minkä sisään pelattiin vähän enemmänkin pelejä keskenään. Ja Pielavedellä vierasottelut oli aikamoisia vääntöjä, siellä Sampokin on kova puolustusjoukko varsinkin. Ja kotona ollaan toki hoidettu ne pelit aika tyylikkäästi, että sitä mä odotan, että me otetaan heti ensimmäisestä pisteestä homma haltuun ja lähdetään viemään showta. Mitä asioita on
tärkeää omalta joukkueelta? Mitä sä odotat joukkueelta keskiviikkona? Petrausta näihin asioihin, mikä meillä vähän oli heikompi tuossa viime pelissä, eli se syöttöpelaaminen. Syöttöpelaaminen on yksi juttu, mikä ehdottomasti halutaan saada myös sitä kevättä ajatellen vahvemmaksi. Sitten vielä yhteyksiä vähän passareiden ja hyökkäjien välillä helpotetaan vähän meidän omaa peliä. Meillä on vastaanotto aika hyvin pysynyt kasassa kuitenkin pääasiassa, niin muutamat hieno säädöt sinne tilanteisiin, niin ihan hyvä tulee. Niin sitä vaan tarkoitin, että on tullut enempi voittoja Sammolle tämän tammikuun aikana ja alkanut raahamaan itsensä tuonne ylemmäksi viidentenä tällä hetkellä. Millainen joukkue? Siellä on aika kova hakkuri. Leikas valittiin Lauri Kermisen tavoin tuohon tammikuun joukkueeseen. Minkälainen kaveri tämä Leikas on? Joukkuehan on todella kokenut ja Leikas on semmoinen rääsuinen idänmies, joka antaa käpälää pallolle ihan hyvin. Siellä on ihan hyviä tehojakin, mutta rapa tässä roiskuu. Sanotaanko näin? No mikä on tiikereiden vahvuus tällä hetkellä? Joukkueen on sitä mennyt aika paljon eteenpäin siitä ekasta ottelusta Sampoa vastaan. Kotiottelu, ekat pisteet tulihan Sampoa vastaan silloin lokakuussa taisi olla. Niin siitä asti tapahtunut paljon asioita. No meidän vahvuus on yksi semmoinen. Täällä pari iso juttu on se, että varsinkin se kotona meidän syöttäminen on ollut hyvä. Kaiken kaikkiaan meidän vastaanottopelaaminen on aika vahvaa tähän liigaan. Ja me tehdään suoria hyökkäysvirheitä vähän ja pistetään vastustajat aina töihin. Meitä vastaan ei oikein pärjää, jos ei pelaa itse todella hyvin. Joo, kiitos Tommi Tilikainen, hyvää kevään jatkoa sinulle. Sitä samaa teille. Kiitos. Sitten Lauri Kerminen. Terve. Terve. Miltä tuntuu taas tulee savolaisia vieraita? Varmasti ihan mukava saada savolaisia Kokkolaan. Ihanaa. Ihanaa. No katsotaan tätä sun taivalta täällä tiikereissä. Sähän aloitit sillä tavalla, että Kuortaneelta kävit aina täällä pelaamassa ekan kauden ja sitten tuli kirjoituksia ja sitten tuli armeijaa ja tällä hetkellä saat keskittyä pelkästään lentopalloiluun. Onko tämä nyt aika lailla se, miten se pitää ollakin? Kyllä. Ei tässä muuta tällä hetkellä tarvitse tehdä kuin pelailla. Se on oikeastaan tätä, mitä mä haluankin elämältä tällä hetkellä. Huomaanko, että on helpompaa, tai että on helpompaa olla ja keskittyä tuohon pelaamiseen, kun ei tarvitse säännätä mihinkään muualle? Kyllä sitä aina vähän niin kuin, no just kun armeijakin oli, niin kyllä siinä vähän stressi oli siinä, että milloin pitää olla missäkin ja kuka kuskaa ja just tällaista säätämistä välillä. Mutta nyt kun ei ole enää mitään muuta kuin, että coachi lähettää viestejä, milloin pitää olla tyyliin missä, niin se menee vielä, ettei siitä tarvitse enempää stressiä ottaa. Tämä on hyvä näin. Hyvissä ajoin paikalla. Eilinen peli, sullakin oli eilen aika paljon tehtävää ja töitä. Miten se tuntui, että eilinen peli oman joukkueen osalta? No, mukavaa, kun saa aina syöttejä. Se on välillä ollut semmoisia pelejä, ettei ole tullut oikein nostoja eikä sitten oikein tullut puolustuksiakaan. Se on semmoista itsensä kanssa taistelemista silloin, kun ei oikein mitään tule. Mutta eilen oli taas semmoinen mukava peli, että sai paljon syöttöä ja pysyi semmoinen hyvä tahtsi siinä. Ja eikä se nyt ihan huonosti mennyt kuitenkaan. Ja yritin olla mahdollisimman positiivinen kentällä ja auttaa joukkuetta. Tuossa tosiaan eilen ei ihan helpomman kaavan kautta menty ja näin kuitenkin tiikerit pysty taas kerran sen viidennen erään viemään. Onko tuossa joukkueessa aika kova henkinen kanti tällä hetkellä, ihan sama kuka siellä kentällä on? Kyllä mä luulen, että meillä on kuitenkin noita 5 eräisiä tässä takana, en tiedä montako, mutta kyllä noita rupeaa piisaa. Sitä kautta varmasti jo niinku sellaista just henkistä kanttia viidenteen erää, että on sitä rutiinia, millä on ainakin ennen hoidettu niitä. Että en mä tiedä, onhan meillä kovaa joukkue, ei siitä pääse mihinkään. No minkälaista ottelua odotat Sampo vastassa? Sielläkin on hyvä vastaanotto, jos teilläkin on. Niin, ja varmasti tulee kova vääntö, mitä itse sitä mieltä? No, hoidetaan
3 pistettä himaa ja ei mulla se mitään muuta odotuksia siitä. Tyyli on vapaa. Tyyli vapaa. Sä oot näyttänyt hienosti yleisölle ja maailmalle, miten niitä palloja haetaan tuolta kentän pinnasta just ja just, niin mites, onko sä innoittanut noita muitakin vähän noita tiikerihyppyjä tekemään? Siellä on sun toinen aina sitten intoilu ja siellä on tullut Kleinilta ja Ojan sivultakin ihan hienoja akuja. Kyllä, ei. Se on aina, kyllä mä sytyn aina, kun isot miehet tekee omanlaisia suorituksia siellä just lattian rajassa, että se on aina tuo ainakin mulle semmoista lisäenergiaa hymyhuulille, että se on huikea homma. En mä tiedä, onko musta siihen niin kuin mitään, tai sille, että onko mä aiheuttanut mitään niin kuin positiivista sinne suuntaan, mutta aina se on mukavana, kun joku siellä rymyää. Joutuuko vinkkejä jakelemaan vai tuleeko nämä ihan niin kuin ne yllättää vaan sitten? Mä veikkaan, että nämä yllättää vaan. Kiitos Lauri Kerminen. Kiitoksia paljon. Hei yleisö, katsokaa keskiviikkona Leijonat, sen jälkeen Tiikerit. Oh yeah.